Kun osakeyhtiö päätetään purkaa, sen varat jaetaan osakkeenomistajille ja velat suoritetaan. Tämä voi olla hyvä vaihtoehto, jos yritys ei enää ole kannattava tai jos omistajat haluavat jatkaa eri suuntaan. Purkamisprosessi sisältää useita vaiheita, kuten yhtiökokouksen koolle kutsumisen, selvitysmiehen nimeämisen ja varojen jakamisen. On tärkeää seurata tarkasti lakia ja noudattaa kaikkia säännöksiä, jotta purkaminen tapahtuu oikein. Vaikka osakeyhtiön purkaminen voi olla haastavaa, se voi myös tarjota uusia mahdollisuuksia ja vapauttaa resursseja uusiin hankkeisiin. Joten jos harkitset osakeyhtiön purkamista, ota aikaa selvittääksesi prosessin vaiheet ja hankkia tarvittava asiantuntemus. Näin voit varmistaa, että päätös purkamisesta tehdään oikealla tavalla ja että kohti uutta alkua lähdetään vahvoin askelin.